Niin, että se ei vaan mene samaa vauhtia ja kun sä käännät, niin sitten se vähän sisäkylki tippuu alas ja se luistaa tän puolipidäte ja sisäpohja. Elvis. Noin. Ja sit sä suoristat sisäpohkeella kohti ulko-ohjaa. Noin, että sä et liian kovaa vedä ulko-ohjasta. Noin justi. Puolipidäte ja sisäpohja. Ja tasainen tuntuma niin, että se pysyy tossa niin. Tasainen tuntuma. Noin. Se rapaa sinne kohti sun kättä. Ja taas puolipidäte. Noin, ettei mene enää alemmas ja etupainoiseksi. Pohja vähän edemmäs, ylävartalo pystyy. Noin, ja sitten voit taas ottaa puolipidätteen sijaan. Älä päästä kovempaa, mut noin. Noin. Sä tunnet, että sä saat aina tämmöset askeleet sieltä. Joo, just se ei saa sukeltaa ja lähtee juoksee etupainoisena, vaan se täytyy vähän odottaa. Noin, siellä. Noin, just tossa oli hyvät askeleet. Noin. Joo, justi. Että säkä vähän nousee ylös, lavat nousee ylös ja se takapää tulee tonne. Noin. Vähän tommoista jumppaa. Muutamia askeleita siellä täällä. Ja sitten taas sen jälkeen voi vähän rentoutua ja päästää se vähän pyöreämmäksi. Noin just. Ja taas puolipidäte. Ulko-ohja mukana. Oikea pohja vähän takaisin. Ja just noin. Ja sieltä. Just noin. Ja taas puolipidäte. Katot meidän kaarteet. Sisäkylki ylhäällä. Sisä etujalka. Niin ettei saa lähteä makaamaan sen sisäetujalan päälle sinne kaarteeseen. Noin. Terävä, mutta sä et päästä juokseen. Pidä taas vähän vastaan välillä. Puolipidäte. Noin. Noin justiin. Vähän odotat, että se löytää sen tasapainon. Jos se ensin tulee vähän vahvaksi ja sitten vähän ylös ja vähän alas, että se muuttelee sitä. Niin se ei haittaa. Sitten odotat hetken, että se löytää itsensä sieltä. Oikea kylki taas. Ja noin, uskallat ottaa sen. Joo, pidä vaan vastaan ja sano, että hei, takajalan. Noin. Ja sisäpohja. Täällä. Sinne. Noin. Noin oikein. Ja taas puolipidäte. Tarkkana siellä vähän ennen sitä kaaretta, että se ei just tiputa vähän sitä lapaa alas ja sit se... Noin. Puolipidäte. Sisäpohja. Ja sitten voi tulla vähän rauhallisemmaksi nyt se tahti. Ihan vähän tiivistä, pieniä puolipidätteitä. Vähän tahtia. Noin, että se on aktiivinen, se ei saa mennä sit löysäksi, mutta se on aktiivinen. Mut vähän enemmän, että se ehtii. Noin. Ja tarkkailet sitä oikeeta kylkeä siellä. Puolipidäte. Noin. Ja jos se rupee kauheasti heiluu sen muodon kanssa, niin sit otat vähän selkeämmin takaisin. Ja sit taas vastastat vähän eteenpäin. Noin. Että saat sen taas sillä. Puolipidäte. Noin. Ja vaihdat suunnan. Se vähän jää tosta, niin sit sä voit vähän hellittää ohjasta. Nyt taas ihan vähän takaisin. Ja kun tota tekee, niin siitä tulee vähän vahvaa. Joo. Mut se ei haittaa. Et täältä sun täytyy, se tulee se peräänanto sieltä takajaloista. Noin. Et sit kun se ottaa ne takajalat sinne mukaan, niin sit se pehmenee sieltä edestä. No vaan nyt sellaisia pieniä muistutuksia sille lähinnä. Se muistaa vähän koukistaa sitä kinnertä, eikä sitten tehdä vaan isoja pitkiä askeleita. No justiin, toi on ihan hyvä tossa. Noin, et nyt se on kasassa, mutta se kävelee kuitenkin. No just, että
vaikka se kävelee pitkästi, niin se on kontrollissa. Ja vähän kuuntelet sitä, että jos se hirveästi kolkkaa, niin sanot taas puolipidätteen ja sanot, että hei, vähän terävämmät askeleet. Tuossa on hyvä, siellä on vähän terävää. No, ja heti sulla on kontrolli sieltä kanssa. Mietit sitä muotoa, että se ei mene liian alas. Sä saat ottaa vähän puolipidätteitä, voit vähän hellittää. Sulla on vähän tahtia ravissa. Noin. Ja kaarteissa kanssa sisäpohje, että sä haluat vähän taivuttaa sitä kanssa. Noin. Puolipidäte. Prrr. Ja vasen pohje. Ja taas. Prrr. Ja vasen pohje. Justiin. No noin. Ja taas puolipidäte ja vasen pohja. Ja heti kun sieltä tulee pienikin reaktio, niin sitten sä pääset hellittää siitä ohjasta. Noin. Puolipidäte. No noin. No, pieni asetus. No hyvä. Sä voit tehdä siihen ison ympyrän ja tehdä vasen laukan nosto. Ulkopohja on selkeästi vähän taaempana ja istut pystyssä siinä laukassa kanssa ja aika selkeästi paino vasemmalla. Noin, vähän puolipidätteitä, valmistelet sen aika hyvin. Noin, ja siinä laukassa kanssa sä haluat pitää ne lavat ylhäällä. Ja istut pystyssä, et sä et sukella siihen nostoon. Noin. Istu, laukka, laukka. Noin. Käännät vähän ulkoetujalasta sinne ympyrälle. Noin, istut. Joo, noin. Ja aika pitkä se ympyrä. Joo, no just, että sä et käännä just noin, että sä voit mennä pienen pätkän siellä. Joo. No just, puolipidäte. Joo. Käännät ja hellität vähän. Käännät ja hellität vähän. Joo. No justiin. Puolipidäte ja käännät. Joo. Ja siirtyminen ravi. No, ja sitten sä voit irrottaa se vähän pehmeämmäksi, pieniä asetuksia vähän vasemmalle. No, ja vasen pohje. Noin, vasen pohje. Ei, nyt sä ite lähit sieltä taas. Tunnustele se nosto, sä et lähde sinne vaan, sä haluat nostaa sen laukan, etkä vaan epämääräisesti hujauttaa johonkin kaarteeseen. No justi. Jos ei se ole hyvä, että sä et voi nostaa laukkaa, niin ratsastaa se vähän paremmaksi, että voit nostaa sen laukan. Joo. No, ja sun täytyy vähän auttaa, että kun se haluaa laukata niin, että se nostaa pyllyä ylös ja etupäätä alas. Joo. No justiin, niin sun täytyy ratsastaa se etupää vähän ylös ja takapää alas. Joo. Noin. Hyvä. Joo, ja sit ravi. Joo, noin. Sä et jää liikaa hiertää jotain asiaa siihen. Noin, että se kestää 100 kierrosta, vaan että kun sä saat muutaman hyvän askeleen, niin sit hellität ja pois. Ja sit taas heti uudestaan. Joo. No, taas oikea pohje. Eli se peuhaamassa siellä kuulostaa ihan siitä. Mitähän se Elviksen kanssa. No, ja sit taas uudestaan puolipidäte, oikea pohje. Noin, tak, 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 tak. Jaa, just noin, vähän reippa kiinni. Joo. Vielä sinne. Kom, noin. Joo, ja sit noin tulee just noin. Kriittisellä hetkellä. No, ja sit sä jatkat. Kom. Vielä. Haippa kiinni. Nyt. Noin. Noin, ja sit hellitävää. Noin, just toi reaktio olisi pitänyt tulla tuolla ekalla seinällä, eiks niin?
Et jos ei sä käytät sen pohkeen, jos ei se lähde siitä, sä voit vähän tönästä, ja jos ei se lähde siitäkään, niin sit raippa kiinni. Noin, ja sit sä saat sen reaktion, ja sit tulee taas rauha. Noin, ja siellä heti uudestaan. Kom, raippa kiinni, nyt. Noin, takaa, taas. Noin, ja kiitä sitä kerran, noin, sitten taputat sitä, ja sit rauha, ja taas uudestaan. Noin oikein. Noin hyvä, ja kiität, noin justiin, noin, nyt se lähti jo pohkeen. Noin, sulla vähän etujalkoja. Ei kovempaa. Noin, pidä se aktiivisuus. Noin, ei haittaa. Hyvä. Ja taas aika semmonen pitkä se ympyrä, eikä liian tiukat ne kaarteet. Et sä käännät vähän pikkuhiljaa. Ja sit sopivasta kohdasta voit tehdä oikea laukannosto. Hyvä. Okei, istu. Hyvä. Pidä oikealle. Istu vastaan. Ja jatka. Noin. Noin. Pidä vähän tuntumaa ja istut. Pidät sen etupään ylhänä ja istut oikealla. Ja ratsastat sitä. Noin. Hyvä. Kiitä kerran nopeasti. Hyvä ja jatka. Ja kiitä sitä. Noin. Sä tunnet toi hetket, kun se vähän nousee ylös. Ja kiitä sitä. Noin. Hyvä. Oikein. Ei haittaa. Noin. Noin just. Mieluummin sit rauhassa valmistelet uudestaan, kun tulee toi, et siihen ei tuu. Noin. Hyvä. Ja tue sitä vähän. Laukka. Noin. Ja kiitä sitä. Ja rapiin. Hyvä. Ja taputa. Hyvä. Ja vielä kerran teet sen noston. Hyvä. Tuosta aika hyvin. Tunne sen. Älä jaksaasti. Ei. Näitä on tommonen ihmeellinen, epämääräinen. Se ei kerta kaikkiaan voi nostaa tästä laukaa. Noin, hyvä. Hyvä sinä, niin just. Kyllä. Niin. Hyvä. Noin, tunnustelet sitä laukkaa. Noin. Käännät vähän ja hellität ja istut niiden takajalkojen päällä. Noin hyvä. Laukka. Noin. Ja justiin. Noin oikein. Käsit raviin. Just. Voidaan vähän puolipidänteille. Hyvä. Noin oikein. Sä voit jatkaa koko uraa ja päästää sen